Sen yok. Mikä fiilis sulla on nyt? En tiedä. Mikä fiilis? Puhutko englantia? Oho. Joo. Joo. So, what is your feeling? How do you feel? Onko kaikki hyvin? Joo, hyvin. Joo. Minun ensimmäinen tällä. Kerta. Joo, kerta. Kyllä. Mikä fiilis? Jännittääkö sua? Are you excited? Kyllä. Jännittää. Jännittää, kyllä. Mikä fiilis? Jännittää. Sana. Jännittää. Kyllä. Joo. Something like to be excited. Yes? Englanniksi. Joo. Jännittää. Kyllä. Mikä fiilis? Joo. Hyvä. Oletko töissä? Joo. Joo. Miten menee töissä? Miten menee? Hyvin. Hyvin menee. Joo. Töissä kaikki ok. Joo. Joo. Töissä on kaikki hyvin. Kyllä. Mulla töissä on kaikki hyvin. Kaikki ok. Kaikki hyvin. Sana. Mulla töissä on kaikki hyvin. Kyllä. Mulla töissä on kaikki hyvin. Hyvä. Joo. Miten sä voit? Miten voit? Oletko terve? Miten voi? Are you healthy? Oletko terve? Healthy? Flunssa? Ei flunssa? Ei. Ei oh, korona. Healthy. Joo, kyllä. Ei korona, ei flunssa, ei mitään. Tosi hyvä. Hyvä. Miten voit? Tosi hyvin. Tosi hyvin. Tosi hyvin, joo. Mulla ei ole flunssa, eikä ole korona. Kyllä, hyvä. Okei. Okay. Sanja, voitko kysyä nyt Khalidilta? Kysy, ask please. Kysy Khalidilta. Joo. Esimerkiksi tämä kysymys hetkonen. Tämä. Kysy, ask please. Mikä? Kuka? Joo, Khalid. Khalid, Joo. Joo, kyllä. Hei Khalid, mikä fiilis? Joo, iloinen ja nyt. Iloinen? Joo. Joo, mä oon iloinen. Joo, mä oon iloinen. Hyvä. Kuulostaa hyvältä. Sounds good. Joo, kyllä. Joo. Kuulostaa tosi hyvältä, kyllä. Joo. Joo. Sanja, entä tämä kysymys? Miten? Khalid, miten menee? Kotona esimerkiksi. Joo, hyvin. Kotona, joo. Joo, kotona. Vie aika perheen kanssa esimerkiksi lapsi. Kyllä, kyllä. Kuinka monta lasta sulla on? Kolmella. Kolme lasta. Joo. Onko pieniä lapsi? Joo. Ensimmäinen mun tyttäreni on 4-vuotia. Ja kaksi on poika ja viimeinen on tyttö. Joo, ja kaksi. Toinen. Joo, toinen lapsi on poika. Joo. Kyllä. Ja sitten kolmas on tyttö. Joo, kolme pientä lasta. Sulla on kolme pientä lasta. Joo, kyllä. Three small. Joo, kyllä. Ja se on tätä, joo, kyllä. Joo, kyllä. Hyvä. Kotona menee hyvin. Joo, kotona menee hyvin. Kaikki kotona, on normaalia. Joo. Kotona mulla menee hyvin.
Joo. Väsyttääkö? Ei. Ei väsytä. Ei väsytä. Ei väsytä. Ei väsytä. Joo, kaikki on hyvin. Onko sulla paljon energiaa? Joo. Kalit? On paljon. Joo, paljon energiaa. Ja. Joo, mulla on paljon. Jos en esimerkiksi, energia. Jos minä en tuntu en väsytä, minä joo. En juon kahvia tai teetä. Joo, hyvä. Joo. Kun mua väsyttää. Joo. Kun mua väsyttää. Mä juon. Juon kahvia, kyllä. Joo. Kuinka monta kuppia kahvia sä juot päivässä? 2 tai 3. 2-3, okei. Joo. Mitä tarkoittaa mua? Minua. Puhekieltä, spoken language. Mua, minua. Väsyttää, I'm tired. To get tired, mä luulen. I think in English, joo. Mua väsyttää. Ymmärrätkö sä? Do you understand? Joo. Joo, hyvä. Okei. Väsyttääkö sua joskus, Sanjok? Are you tired sometimes? Väsyttääkö? Joo. Milloin? When? Milloin? Kun mä tulen työstä. Joo. Kun mä tulen töistä. Kotiin. Niinkö? Joo. Mua. Ja sali, kuntosalilla. Joo. Kuntosalin jälkeen. Jälkeen, okei. Okay. Joo. Kun mä tulen töistä kotiin tai kuntosalin jälkeen mua väsyttää. Mua väsyttää. Joo. Lue. Read, please. Kun mä tulen toista kotiin tai kuntosalin jälkeen mua väsyttää. Väsyttää, joo. Ja tämä on sun fiilis. Your feeling. Joo. How do you feel? Yes? Mikä fiilis? Kuntosalin jälkeen. After gym. What do you feel? Or how do you feel? Something like that. Yes? Ymmärrätkö? Mm. Do you understand this? Yes. Joo. Mikä fiilis? Kyllä. Okei. Okay. Hyvä. Joo. Hetkonen. Nyt. Tämä pois. Ja seuraava. Katsotaan. Mm-hmm. Mä olen tosi iloinen tänään. Joo. Katso kuva nyt. Esimerkiksi Marianna. Katso tätä kuvaa. Ja näetkö sä kuvan? En. Minä. Joo. Näetkö tämän kuvan? En. Do you see this? No. Mm-mm. No. Joo. Miksi? Okei, okay. Eden. Joo. Näetkö sä tämän kuvan? Joo, mä näin. Marianna ei näe. Okei. Okay. Ehkä sitten toisinpäin. Mitä? Eden? Sen pitää vain vaihtaa ehkä syrjävänä sivuja. Pieni hetki. Nyt? Tämä. Nyt on, joo. Okei. Eli tämä kuva. Mitä sä näet? Joo. Mikä fiilis tällä miehellä? Joo. Iloinen perhe. Kyllä. Kuvassa on iloinen perhe. Miksi? Miksi nämä ihmiset on iloisia? Eten. Ehkä niin ovat iloista, koska niin ovat heillä on aikaa. Laatuaika.
Joo. Laatuaika. Laatuaika. Oma aika. Eikä se, oma no, aika. Ei, niin. No, no joo, olla niin kuin, koko perheenä. Ei, ne on yhdessä. Joo. Joo, together. Yhdessä. Viettää aika. Kyllä. Ja ne on iloisia. Tai tämä sana, happy. Onne. Millaisia ne on eden? Joo, se on iloiset perhe. Okei. Okay. Eli jos yksi, tämä mies, on onnellinen. Joo. Onnellinen. Mutta kaikki nämä ihmiset ovat tai on yksi onnellinen. Onnelliset. Joo. Kyllä, onnellisia. Onnellisia. Eden. Joo. Onnellisia. Onnellisia, kyllä. Ja. Nämä ihmiset, nämä, these people, nämä. Nämä. Joo, nämä ihmiset kuvassa on onnellisia. Onnellisia. These people okay. On this picture, they are happy. Joo, onnellisia. Ja. Kyllä. Eden, oot sä onnellinen? Ja. Aina. Miksi? Aina. Kun minä olen aina, joo, olin positiivinen ihmisen. Positiivinen ihminen. Oletko optimisti? On. Oletko optimisti? Oletko? Olen. Joo. Se on tosi tärkeä asia. Tosi tärkeä asia meidän elämässä. Joo. Very important thing in our life to be olla optimisti. Optimisti. Joo. Optimisti, kyllä. Minäkin olen optimisti ja olen yritän, I try to be, yritän olla positiivinen, kyllä, mutta ei aina onnistu. Ei aina onnistu, joo. Koska joskus surettaa. Surullinen. Surettaa. Joo. Joskus. Kyllä. Mutta ei aina. Not always sad. No. ei. Okei. Okay. Kyllä. Kiitos paljon. Marianna. Onko joo. Marianna täällä? Joo. Oletko onnellinen? Mä voin sanoa, että ei aina myös. Joo, myöskään. Joo, myöskään. Negatiivinen. Mm-hmm. En ole onnellinen. En ole aina onnellinen. Minäkään, joo. No, mikä tekee sut onnelliseksi, Marianna? Mikä tekee? Esimerkiksi joo. Kun minä saavutan tavoitteeni. Sitten joo. Mä olen sä oikein onnellinen. Kyllä, kyllä. Ja myös joo. Tunnen ylpeystä. Joo, itsestäsi, että sä oot, mm-hmm. sä oot tämmönen menestyvä ja sä oot tämmönen ehkä rohkea joskus ja että onnistuu, kun asia onnistuu, kyllä. Joo. Mm-hmm. Joo, sä oot ylpeä itsestäsi, joo. Mutta nyt on vaikea. It is too difficult for other people. kyllä, okei. Okay. Hyvä, kiitos. Kalit. Kalit. Joo, Kalit ei kuule. Kamana. Kuuletko? Kamana. Joo. Joo. Oletko onnellinen? Joo, kyllä. Olet. Joo. Miksi? Mm. Miksi? Koska kaikki meni hyvin. Hyvä. Joo. Missä? Kotona? Töissä? Joo, kotona. Sun elämässä? Joo, elämässä, joo. Joo, mun elämässä. Mm-hmm. Hyvä. Joo. Anteeksi, linja on vähän huonosti.
Joo, ei se mitään. Mun elämässä kaikki menee hyvin. Joo. Hienosti, kamana. Hienosti ehkä. Joo. Kyllä. Ootsä töissä? Ei. Okei. Okay. Oletko kotiäiti? Joo, kyllä. Kotiäiti, kyllä. Ja onko lapsia? Joo. Joo. Kaksi? Kolme? Joo. Kaksi lasta. Mm. Joo, joo, kyllä. Eli sä oot onnellinen äiti. Joo. Joo. Ja onnellinen vaimo. Joo, kyllä. Kyllä. Miksi? Miksi olet onnellinen vaimo? Kuka sua rakastaa? Joo. Joo, kuka? Kuka sinua rakastaa? Mies. Kyllä. Mies ja lapsi. Ja lapset. Lapset. Joo, kaksi, kyllä. Eli mun mies ja lapset. Lapsi. Mitä rakasta tekee? Rakasta minua. Rakasta, joo. Rakastaa mua. Mua. Kyllä, mua, minua, joo. Mua, minua. Yes, my husband and my kids and my kids love me, kyllä. Yeah. Joo, hyvä. Ja sä oot onnellinen nainen. Yeah. Se on tosi tärkeä. Okei. Okay. Mm. Surettaako joskus sua, Kamana? Oletko joskus surullinen? Joo, kyllä. Joo. No esimerkiksi, mikä asia tekee sinut surulliseksi? Lapsi sairas. Kyllä. Lapset sairas, joo. Joo, puhu. Eli kun mun lapsi on sairas. Joo, sairas tai kipeä. Kyllä. Joo, kipeä. Sairas tai kipeä. Joo. Millainen sä oot sitten? Vai mikä? Surettaako sua? Surullinen. Joo. Kyllä. Joo. Mä oon surullinen tai mua surettaa. Niinkö? Joo. Eli tämä on huono fiilis. Joo. Huono fiilis, mutta onneksi harvoin, joo, seldom, kyllä, harvoin, ei usein, kyllä. Joo. Okei, kyllä. Kiitos paljon, Kamana. Kiitos. Joo. Entä sitten pieni hetki, Sanjak, kuuletko? Kyllä, joo. Joo. Milloin sä oot surullinen? When you are sad? Kun kaikki menee ei hyvin. Joo. Kun kaikki menee huonosti. Tai kun ei kaikki mene hyvin. No, esimerkiksi kun toissa ei mene hyvin toissa. Okei, kun ei kaikki mene hyvin tai töissä ei mene hyvin. Joo. Mitä? Mä oon. Millainen sä olet? Surullinen. Surullinen, kyllä, sad. Surullinen. Mä oon surullinen. Kyllä. Joo. Oho. 4 ihmistä siellä odottamassa hetkonen, onko? Mä katson. Joo, Nat.
not. No niin. Anteeksi, kun siellä oli ihmisiä. Joo. Ymmärrätkö sä tämän? Do you understand this? Sain jo. Joo. Joo, kyllä. Joo, hyvä. Okei. Okay. Joo, surullinen, eli sad in English, englanniksi kyllä. Okei. Okay. Joo, mä ymmärrän sanat, mutta mä en puhu hyvin. Hyvin, hyvin sä puhut, kyllä. Hyvin, hyvin puhut. Ei, mä en sanoisi, että I wouldn't say you speak. Hyvin puhut, yes. Okei. Okay. Kiitos. Pieni hetki. Moikka, tervetuloa. Kiitos. Katsotaan nyt tätä. Katso kuva. Mitä nyt? Onko kaikki hyvin tässä kuvassa eden? Onko kaikki hyvin? Tässä kuvassa katsota. Haani. Joo. Okei. Nyt eden. Joo. Joo, onko kaikki hyvin tässä kuvassa? Mitä nyt? Ei. Hän näköinen vähän surullinen. Joo. Hän on surullinen, kyllä. Onko jotain sattunut? Something happened. Joo. Mä uskon. Joo. Mitä on tapahtunut? Eden. Mitä on hän tapahtunut? Hän on itkiä. Hän itkitää. Joo, okei. Okay. Häntä itkettää. Hän itkee. Miksi? Eikä hän on... Miksi? Aha, hänen veli on sairas tai... Aha, okei. Okay. Joo. Häntä itkettää tai hän itkee, koska hänen veli sairas. On sairas. Joo, tai on sairaalassa. Sairaalassa. Maybe in a hospital, tai sitten veli on sairas. Joo. Her brother is sick. Hänen veli on sairas. Joo. Okei. Okay. Mutta on hyvä olla optimisti. Joo. Niin. Joo. Ei tarvi itkeä. Joo. Ei tarvi. Kyllä. Itkettää. Mutta ihan tavallinen. Kyllä. Itkettääkö sua? Joo, anteeksi. Itkettääkö sua usein? Joo. Joo, kyllä. Miksi? Ihan normaalisti, mitä me te itkette. Joo, usein. Often. Usein. Itkettääkö sua usein? Koska sä sanoit, että olet positiivinen ja optimisti. Miksi sinä itket eden? Jos on... Sulla on tears of joy. Mitä? What is it? Siellä on like tears of joy. Mm-mm. En ymmärrä englanniksi. No sano suomeksi, yritä. Eli joskus mua itkettää. Miksi? Eden. Elikkä itki ilon kynelittä tai okei okay. Eli jos se ehkä joka tapahtuu. Siis mitä tarkoitat, että sä oot niin iloinen, että itkettää? Niin itki niin joskus jos no, niin. Joka tapahtuu. Okay. Niin se tosi okay. Milloin sä itkit viimeksi lasten? Mä sain lapsi. Joo, jossa ensimmäinen näköinen. Okei. Okay. Montako vuotta sitten se oli? Milloin lapsi syntyi?
Nyt mulla on 4 vuotta poikani. Joo, elikkä, ja kun lapsi syntyi 4 vuotta sitten, sua itketti. Oliko niin? Joo. Joo. Mut, viimeksi 4 vuotta sitten sä itkit. Mä itkin ei kun mä itkin myös tänä vuonna, kun ei se on vain... Se on vain eri asia, juttu. Kyllä, minun isä. Kyllä. Joo, minun kyllä. Isä kuolle. No, se on, joo se on niin. Kyllä. Eri. Joo, se on eri asia, kyllä. Sä oot oikeassa. Joskus me ollaan niin onnellisia ja iloisia, että meitä itkettää. Ja sitten joskus, no esimerkiksi kun läheinen, sukulainen, kuolee, totta kai. Joo, sitten se on suruitku. Tosi ja suru. Joo, totta kai, kyllä. Mitä mä kirjoitan, että esimerkiksi mä itkin, kun mun poika syntyi. Joo, mä itken, kun mun poika syntyi 4 vuotta sitten. Joo, 4 years ago. Kyllä. Kyllä. Hyvä. Kiitos. Kiitos, Eden. No, kiitos. Entä Marianna? Itkettääkö sua, Marianna? Joo, kyllä. Tapahtui. Joo. Milloin viimeksi sä itkit? Milloin viimeksi? Joo. Ehkä sä katsoit draama. Ei. Ei. Itkettääkö sua, kun sä katsot surullista leffaa? Minulla ei ole aikaa. Okei, hyvä. No, muistatko, milloin sä viimeksi itkit? Last time when you cried. Ehkä 2 viikkoa sitten. 2 viikkoa sitten, joo. Miksi sä itket? Kun minun auto menee rikki. Okei, joo. Kun mun auto menee rikki 2 viikkoa sitten, noin 2 viikkoa sitten. Mm-hmm. Joo, 2 viikkoa sitten. Mua itketti. Joo, mua sä itkit, eli sua itketti, eiks vaan? Minä itkein. Kyllä. Olin oikein vihanen. Joo, mua itketti, mä itken, kyllä. Joo, ja olen vihainen. And you were angry. Joo. Joo, angry birds. Miksi, Marianna? Missä olit vihainen? Siksi, että korjata auton on liian kallis. Joo, ja olen myös vihainen, koska auton korjaaminen on liian kallista. Korjaaminen. Mm-hmm. Joo. Onko sulla mies? Ei ole. Okei. Oliko sinkku? Mä olen eronnut. Olet eronnut, kyllä. Mm-hmm. Okei. Eli Virossa on myös kallista. Onko? Joo. Mm-hmm. On kallista, kyllä. Koska... Meillä hinnat on samoin kuin Suomessa nyt. Okei. Joo, koska auton korjaaminen on tosi, tosi kallista. Kyllä. Onko nyt sun auto ok? Vai? Ok, joo. Kuka korjaa se? Siellä autokorjaamossa vai? Huoltomies vai? Joo. Mm-hmm. Elikkä ei mikään ystävä? Ei. Ei. Okei, joo, autokorjaamossa kyllä. Mutta nyt sulla on auto toimiva, joka toimii ja ei enää itketä, vaan olet vissiin onnellinen.
Joo, koska minun täytyy ajaa autolla joka päivä. Töihin. Töihin ja myös lapset käyvät koulussa. Okei. Joo, sä viet lapset kouluun. Mm-hmm. Ja sitten ehkä käyt kaupassa. Joo. En tiedä, jos kauppa on kaukana. Ja sitten myös töihin ja eri paikoihin. Different places. Joo. Mm-hmm. Eri paikoihin ja sä menet siis autolla. Kyllä, se on tosi, tosi tärkeä asia sun elämässä auto. Niin minunkin, koska mä asun kaukana keskustasta. Mm-hmm. Joo, ja sitten ja mun lapset koulu, kolme eri koulua. Mm-hmm. Three different schools. Ja mun on pakko joka aamu siis viedä lapset kouluun ja sitten vauvan kanssa. Vauva on kyydissä. Kaikki lapset kouluun. Sitten mun pitää hakea, pick up, hakea lapset. Ja monta kertaa päivässä täytyy kuskata. Minullakin samoin. Kyllä. Kyllä. Ja mua itkettää ja surettaa joskus, että minä en jaksa. Kyllä, tämmöinen fiilis. Kiitos, Marianna. Mm-hmm. Joo. Kamana. Kamana? Joo. Oletko täällä? Joo. Joo. Olla huolissaan. Olla huolissaan. Ymmärrätkö tämän? Mitä tarkoittaa huolissaan? Olen huolissani. No esimerkiksi mun lapsi ei vastaa puhelimeen. Ei vastaa. Minä soitan ja olen huolissani. Huolestunut. Joo, kyllä. Okay. Joo. Olen tosi huolissani, koska mun poika ei vastaa tai mun lapsi ei vastaa puhelimeen. Joo. Joo. Kyllä. Ja nyt mä olen tosi huolissani, kun siellä joku itkee olohuoneessa. Joo. Kyllä. Milloin sä olet huolissasi? Kamana. Joo. Milloin olet huolissasi? Kun mies ei vastaa. Okei, okay, kun mies ei vastaa. Joo. Vasta. Kun mun mies ei vastaa puhelimeen. Puhelimeen, joo. Joo, puhelimeen. Olen? Olen huolestunut. Joo, tai tämä. Huolissani. Huolissani, okei. Okay. Olen huolissani. Joo. Olen huolissani. Do you speak English, Kamana? Yes. Joo, I think it is like I'm worried. Yes, I'm worried. Joo, olen huolissani, kyllä. Jo. Onko sami tarkoita huolestunut ja huolissani? Kyllä. Joo, kyllä. Olen huolissani, tai sitten olen huolissani. Se on hyvä uusi. Uusi sana. Joo, olen huolissani, kyllä. Kysy vielä, Kamana, vaikka Khalidilta. Khalid on täällä. Milloin? Kysy, Kamana, Khalidilta. Khalid. Joo. Milloin? Milloin olet tosi huolissani? Huolissasi. Sinä. Joo. Huolissasi. Kyllä. Milloin sä olet tosi huolissasi? Huolissasi. Khalid ei kuule. Nat on täällä. Kamana. Kysy Natilta. Nat. Joo. Nat. Kamana. Kuuletko, Nat?
Ei, Nat ei kuule. Tai sitten minä en kuule. En tiedä. No kysy vaikka Edeneltä ja... Kuuletko? No, moi. Eden? Joo. Moi. Täällä, Päisellä. Milloin sä olet tosi huolissa, Sasi? Minä muistin, että ehkä se oli viime viikolla, kun minä olin huolissa. Joo, viime viikolla. Kun minun poikani, hänellä on vähän oireita. Siis ensimmäinen päivä, hänellä on niina nuhaa tai tuli flunssaa. No, mä vien hänet päiväkotiin. Okay. Ja sitten sen ensimmäinen päivänä on joku hoitaja soitti mulle, että minä olen toissa. Että sun poikani pitää hoitaa kotona. Okei, okay. Sä olet tosi huolissa se. Joo. Sun pojalle tuli flunssa. Joo, nyt kolmi päivänä me olemme kotona. Neljävuotias poika, siis pieni poika. Joo, hän on neljä. Joo, kyllä. Joo. Ja hänelle tuli flunssa yhtäkkiä ehkä. Joo. Kyllä. Ja sä, koska sä oot äiti, sä rakastat sun lasta. Joo. Joo, sun poika. Kyllä. Joo. Kyllä. Ja aina äiti on huolissaan. Äiti on huolissaan, kun lapsi on huolissaan. Kipeä. Joo. Mä huolissani. Huolissani. Minä. Mä huolissani. Joo. Sinä, sä huolissasi. Joo. Huolissani. Ja sitten äiti, hän huolissaan. Huolissaan, joo. Huolissaan, kyllä. Joo. No, mä sitä mietin nyt, että tätä voisi jatkaa vielä. Ja me voimme jatkaa vaikka, mä mietin ehkä tiistaina tai keskiviikkona, milloin, katsotaan milloin mulla on aika, ja tätä voi jatkaa. Me voimme puhua lisää teidän kanssa. Joko? Joo. Eli se Marja Ahola. Marja ilmoittaa, mainos. Marja kirjoittaa esimerkiksi Facebookissa, Instagramissa, että tervetuloa tiistaina tai tervetuloa keskiviikkona. Ja tämä teema jatkuu. Sopiiko teille? Joo. Sopii. Ja me jatketaan osa 2, part 2. Okei. Paljon kiitoksia teille ja me nähdään ensi viikolla. Ja kiitos myös. Kyllä, ja olkaa onnellisia. Tosi hyvä. Joo, kiitos. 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 Moi moi. Moikka. Moi. No moi. Tervetuloa.